Mutta kaikille, ketkä on tänään olleet osallisena, se sekä niin kuin jossakin ehkä tekemisen roolissa puheenjohtajana, sihteerinä, esiintyjänä, kaikille iso kiitos, kuin myöskin kaikille siitä, että olette osallistuneet aktiivisesti keskusteluun. Jotenkin tuntuu toi, mitä Marita tuossa jo puki perhehoitajien viestiksi, niin kuulostaa jotenkin muutenkin siltä, että keskustelun ei ehkä kannattaisi antaa jäädä tähän. Joten me ollaan jo mietittykin, ja meillä on perjantaina jo semmoinen palaveri, jossa me sitten vähän pureskellaan sitä, että miten me mahdollisesti voitaisiin näitä tämän teeman ympärillä niin kuin jatkaa, ja siinä mielessä kuulette varmasti meistä vielä myös tässä asiassa. Mutta että jos ajattelee tätä päivää, niin musta tuntuu, että semmoisia keskeisiä sanoja perhehoidossa tai tässä, että mikä on tärkeää, on dialogisuus ja yhteistyö, turvallisuus, osallisuus ja tämmöinen jatkuvuus tai pysyvyys. Ne on niinku semmoisia sanoja, joita kuulee, kun me puhutaan perhehoidosta, jotka on niinku tärkeitä ja joita pitää painottaa. Ja ajattelen, että siinä mallinnuksessa meillä varmaan, tai mallinnuksessa on hienosti näitä asioita huomioitu, ja se on, kuulostaa tänäänkin, että on ollut ihan hyvä kehittämisen lähtökohta, ja siitä päästään hyvin eteenpäin. Se, mistä on myöskin keskusteltu, mikä on vilahdellut täällä puheissa, niin on tietenkin tämä puhe tästä, että mikä on ensisijaista ja se, että perhehoidon ensisijaisuus, mutta sitten toisaalta tämä, että aina ne ratkaisut on kuitenkin tehdään lapsen etu edellä. Eli tämä, mikä oli parissakin puheenvuorossa, taisi tulla tämä, tai voisi siteerata, että ei hinnalla millä hyvänsä. Semmoinen, mitä mä mietin tuossa, kun oli tästä, että esimerkiksi perhehoitajien omassa puheenvuorossa tämä, että kun toiveena on se, että se tuki olisi saatavilla ja saavutettavissa. Että se on tavallaan hyvin yksinkertainen toive, mutta että se on sitten kuitenkin tuntuu olevan vaikea jotenkin toteuttaa, että juuri silloin, kun sitä tarvii, niin että se on saavutettavissa, mutta sitä kohti koko ajan ollaan varmasti menossa. Ja sitten jos ajattelee, että mitä on sellaisia erittäin hyviä asioita, että jos mä ajattelen, että mallinnuksessa tai se, että mitä kohti ollaan menossa, tämmöisiä maakunnallisia kokonaisuuksia ja perhehoidon toimintaohjeita maakunnallisesti tavoitellaan, niin Päijät-Hämeessä ollaan aika pitkällä. Täällä ollaan toimittu jo maakunnallisesti tämmöisen ison alueen, ja siinä on varmasti niin kuin hyviä asioita, että ollaan oltu niin kuin proaktiivisia sen suhteen, mutta että kehittämistä tietysti vielä riittää. Ja se on hyvä asia, ja maailma ei muutenkaan tule valmiiksi. Mutta kuten sanottu, niin tuntuu siltä, että puhetta on ollut, ja keskustelua riittää, joten ajattelisin, että tämän teeman ympärillä niin kuulette meistä vielä. Oikein hyvää kotimatkaa kaikille.